eteen. Yli. Sen verran vaan koukkaatte tota jalkaa, että saatte vähän sitä tasapainoa menemään. Paino on menossa eteenpäin. Pieni koukka. Vatsalla ja katse ympäri. Jäi. Systeemi. Tuolla on tommonen kielke. Vastahammastus tuolla takana ja sitä vasten sitten kiristyy toi rauta. Kontrolli. Nyt haetaan käsirauta. Laitetaan raudat käteen. Pyydetään ystävällisesti se toinenkin käsi sieltä. Kukuu pois välistä. Kontrolli, kontrolli, kontrolli. Tuntuuko hyvältä? Hyvä. Jei. Nyt mä lähden nostaa kaveria ylös. Painan polvella tuonne kyynärpäähän. Huomaatte, että kaveri vähän taittuu tänne päin. Käännän sen istumaan. Toinen jalka koukkuu. Ja kainalusta ote hartiasta tai tuosta toisesta kainalusta myös ote. Ja työnnän eteenpäin. Nostan samaan. Kontrolli. Tiukkaa ja eteenpäin.